Ja sitten tämä aikuisten maito. Mä en tiedä kuka tää maku täällä on, joka... Okei. Tässä on joku tosi outo maku. Onko se aikuisten maito, joka sieltä tulee? Paljon puhuttu Dubai suklaa. Ja mikä tää on? Miks tää on? Testataan kaikki normaalin herkut. Kello on 10 illalla ja mä päätin, että no minäpä menen normaalin kautta toimistolle ja tehdään maisteluvideo minä te. Eli sinä siellä. Kerro omia mielipiteitä näistä herkuista. Jos sä oot maistanut jotain näistä, niin kerro sun oma mielipide, koska mähän kerron vaan mun mielipiteen ja dissauksen ja kehun ja... Ja tällä videolla on tosiaan kaikki normaalin herkut. Perfecto. Ekana tuotteena meillä olisi Starfish Biscuit. Eli tää on niinku keksi, minkä päällä on marenkia tai jotain vastaavaa, en tiedä. Mä tiedän vaan se, että tää maistuu mun lapsuudelta, I love it. Jos joku haluaa tietää miltä mun lapsuus maistuu, niin te ostatte näitä. Eka tuote on 5/5. I don't know mikä tämä on. Fettuccine gummi Italian lemon. Okei. Tällainen. Aika hyvää, silleen niinku... Tää ei maistu sitruunalle, mutta ei oo pahaa. 3/5. Ja sitten on nörttejä. Joku teistä joutuu pian mun suuhun. Kirjaimellisesti ne on vaan tommosia... Niinku sateenkaari olis kakannut alleensa. Oho. No itse asiassa aika hyviä. Sanoisinko 5/5. Jojoel, ja tän pitäis värjätä sun kieli. Ja tän pitäis maistua vesimelonille. No ensinnäkin... Yök. Tää oikeesti haisee sille vesimelonin vihreälle osuudelle. Mut koska sen pitää värjätä kieli, niin... Testi. Yök. Ei varmaan väriä. Se värjäs mun sormia. Mitä? Tää haisee sen vihreälle. Tää maistuu hyttysmyrkylle. 0/5. Sitten on paskehaare. Eli joku pupupääsiäisjuttu. Tää on painajaissisältö. Vaahtokarkki kaveri. En mä tiedä, mä en päätä tällaista karkeista. 3/5 on ihan hyvän makuinen. Mulla on tää kirja. Siinä on tällä hetkellä alekoodi. Vielä toistaiseksi voimassa. Kaikki tiedot ja linkit on tuolla videon alla. Mulla on tuossa kirja 2. Kun sä tilaat sen ennen 24.4, niin sä voit saada sen mun nimikirjoituksen kerran. Ja tähän myös on alekoodi toistaiseksi voimassa. Ja tää uusi kirja tulee julki kuukauden päästä. Fluffy Stuff. Eli toisin sanoen hattaraa pussissa. Tää näyttää surulliselta tyynyltä. Olipa epätuoretta hattaraa. Yleensä hattara sulaa silleen täydellisesti. Tää oli vähän semmonen paakkunen kaveri. Sanoisinko 2/5. Ja sitten täällä on chupa chup tällaisia remmejä. Kirpeitä. Toisiinsa liimaantuneita. Punaisia, hienoja remeleitä. Mä en tiedä mikä tää maku on. Mä veikkaan, että se on varmaan mansikka, koska se on punainen. No joku mansikka on varmaan joku. Mut se mä sanoin, että se on kirpeä, joten se on perfecto 5/5. Crefusa Guplings vai joo Guplings barbecue flavor jotain sipsiä. Miksi on näitä tyhmän näköisiä? Ne on niinku tämmösiä kuppeja. Onko se niinku idea silleen, että jos sä dippaat, niin sä otat se kuppi oot silleen anteeksi. Tää on ihan hyvä. 4/5. Pineapple jotain. En tiedä muuta kuin toi on allerginen, mutta tuskin... Ahaa, mä en sano tuskin mä karkille on, mutta... Tää on kirjaimellisesti karamellisoitua kuivattua ananasta. Okei, tää maistuu ananakselle, joka on kuivatettu kirjaimellisesti. En ole fani. En mä oikeastaan tykkää yhtään 1/5. En tiedä mikä tämä on. Tämä on joku tämmönen... Mutta pandoja kuitenkin, mikä on keksiä ja niin sisällä on onpa söpö. Katsokaa miten söpö. No noista ei ainakaan suklaata puutu. Yleensä ne on semmosia kuivia.
Täällä on suklaata. Sanoisinko 5/5? Herseyskeksejä käsittääkseni. Mikä veli tää on? Wow, tää veli on Sigma Alpha. Mä en tosi tykkää valkosuklaasta, mutta okei. No täällä on se keksi täällä sisällä. Ja mulla on jotain seittiä kädet täynnä. Tää on yllättävän hyvää. Sanoisinko oikeesti 5/5? Taas. Fettuccine gumi, eli tää on japanilainen tuote. Ja mun Japani maisteluvideolla, linkkivideon alla, niin siinä taisi olla tätä tuotetta. Mutta mulla ei oo mitään hajua miltä tää maistuu. Mä en muista miltä tää maistuu. Ja tää on Täällä oikeesti haisee jonkun pyllyn sisäinen olennus. Onneksi tää maistuu limsalle. Haju on hirveä. Maku on never mind. Maku on muovia limsa. 1/5. Pääsiäisteemainen Martillos. Onks ne vaan? Ne on vaan keltaisia. Ja ne on kirjallisesti vaan keltaisia Smartisseja. No, Smarties. Pitäis olla kaikille tuttu maku enemmän tai vähemmän. Tää on mun nuoruuden maku, joten tervetuloa taas mun nuoruuteeni. 5/5. Poskeskum! Eli pysytään puputeemassa, pääsiäisteemassa. Okei, aika vakeva, mutta on taas tämmönen outo. Tää maistuu samalta kuin se iso pupu. Vähän miedompi. Tylsä maku. 2/5. Karamuchoi! Japanilainen maissisnäksi. Tätä ei muistaakseni näy sillä maisteluvideo. Onpa pieni. Mulle sanotaan maissinaksu, mä teen semmoista about tän paksusta. Mitä nämä on? Tää maistuu perunalle ja mustalle pippurille. Mä tykkään siitä mausta. Mutta kovin moni ei välttämättä tykkää. Mut mä sanoisin, että jälleen kerran 5/5. Nyt on ollut todella 5/5 suora. Katjesta psyy, eli jotain pandoja. Mä voisin kysyä mikä panda tää on, mutta se on panda, jolla on punainen nenä. Aipa jännä. Mä otin semmoista sitkeää kaveria, mutta se onkin semmonen, joka oikeesti hajoaa. Aika hyvää. Mä sanoisin tälle. Mä haluaisin koko ajan sanoa 5/5, mutta 5/5. No tässähän tulee ihan janoa, kun suu on niin makiana. Tässä on joku Capri, Mango, Passion, hedelmä, juoma. Tässä on tämmönen epäkäytännöllisen muotoinen hakkukorkki. Mä en tiedä miksi mä odotin sosetta. Yleensä näissä on sosetta, mutta se on mehua. Ei se ollut silleen hyvää. Mä sanoisin oikeesti 2/5. Riisikakkuja, missä on suklaata ja mansikoita päällä. Mikä aktuaali tämä on? I hate it. Tää ei oo hyvää. Ei millään muotoa. 0/5. Tässä on niinku kuivatun mansikan kirpeys. Suklaa, mikä ei maistu millekään, ja sitten tää riisikakku. New Crispy Bani. Ei mitään hajua mikä tää on, mut joku uusi Crispy Banini. Miten tää Banini avataan? Tää on kirjaimellisesti Banini. Älkää sanoko, että täällä on taas pupu. No pääsiäinen on tulossa, joten puput on ok. Ihana. Tää on söpö. Ja sisällä on tommoista. Mä en tiedä mitä ajatella, mä en oikein tykkää 2/5. Kinder virtahepoja. Sillä on oikeesti pupillit ja kaikki. Mitä ihmettä. Mä en odottanut tällaista sisältöä. Ihan sairaan hyvä. 1/5. Plop! Plopati plopati plop. Eli jälleen kerran suklaata, mutta tällä kertaa pussi, joka ei aukee toffeeta. Eli tää on tämmönen pieni patukka, semmonen pieneen makeaan nälkään. Te voitte jakaa teidän kaverille. Te menette silleen koulussa, että hei, ooks sä mun? Ole hyvä. Ja sitten en mä tiedä. Sitten olette forever alone ja saatte 2 suklaanpalaa. Easy. Hyi yäk. Tää maistuu siltä, että joku on keksinyt laitteen, millä imetään pieru ja laitetaan nesteeksi ja sit jätetään toffeeta 0/5 sour cream onion riisikakkuja. Okei, se näyttää vaan keltaiselta riisikakulta. Jäk. No tää ei oo ainakaan silleen uitettu, niinku siinä, että se olisi ihan niinku täynnä sitä jauhoa, sitä maustejauhoa. Siitä mä annan propsit. Ja mä
mä tiedä, taristiin tätä. Maistuu juustonaksulle, missä on liian vähän makua. 3/5. Tony's Chocolate Little Bits. Eli tää on yksinäisten suklaa. Jos sä et oo yksinäinen, sä et saa syödä tää suklaata. Ai, miksi mä saan syöttää suklaata? Koska mä oon aika pirun yksinäinen ihminen, siksi mä saan syöttää tätä suklaata. Tää on pieni pallero, joka ilahduttaa mun iltaani tänään. Tää näyttää oikeastaan tosi ällöttävältä. Tää tuoksuu hyvältä. Tää on vaan niinku täyttä suklaata. Maistuu vähän semmonen appelsiini tai semmonen I love it. Sanoisinko 5/5 yksinäisten ritari. Finnish handmade licorice pipe eli lakupiippa. Tämä tulee hyvin tutuksi mun normaali oudot asiat videolla. Lakupiippu, se vanha kunnon tuttu, joka yhdessä vaiheessa bännättiin Suomesta. Ja nykyään mä en tiedä mikä on aktuaalita. Tää näyttää enemmän siltä, onko se trumpetti se niinku mikä piippu tää? Mikä? Anteeksi? Mä oon ikinä näynyt tällaista. Tää on se soitin. Joku siellä sanoo mikä se soitin on, mutta tää on se tämä soitin. Tää ei oo mikään piippu tai pipu nähnytkään. Ihan sama, mä en enää dissaa tätä ulkonäköä. Kyllä se aito alkuperäinen lakupiippu on parempaa, tässä jotain mätää. Se aito on semmonen pehmeä, semmonen hyväilevä. Tää on vähän semmonen pum, pum. Sieltä hyväilöjen keskellä sanoisinko 3/5. 3 eri terrymunaa. Meillä on minttu, appelsiini, maito. Onko se maito suklaa vai aikuisten? Joo, ei puhuta. Jos joku ei tiedä mikä aikuisten maito, mikä katsoo mun Japanin videoita. Mulla tuli joskus vastaan näistä ballseista videota. Noin silleen, että joo, te otte tän tälleen näin piu. Sitten kun te avaatte tän jutun, niin sitten täällä te pystytte tekemään silleen vaan, että se on niinku näin ja sit se halkeaa tälleen tosi nätskästi silleen Tää on appelsiini. Tää haisee Jaffa keksi. Ihan ok. Ja sitten tämä aikuisten maito. Nyt mä avaan sen tälleen, että se on näin silleen. Okei, tää terrymuna vaati vähän kovempia kouria, mutta maito. Mä en tiedä kuka tää maku täällä on, joka... Okei. Tässä on joku tosi outo maku. Onko se aikuisten maito, joka sieltä tulee? Hyi kamala. Mikä tää maku on? Maistuu ihan sikaurea. Mä en tiedä mikä tää maku on. Yääkö? Toi maistuu niin pahalle toi sininen. Mut tässä on sitten minttusuklaa. Tässä on niin paljon minttua. No, tää on hyvää. Jos joku tykkää minttusta, niin tämä on teille pelastaja. Ja sitten arvosanat. 0/5, 4/5, 5/5. Haribo, Shamallow Soft Kiss. Niinku se nimi. Vaikka sanoo, mulla meidän tulee nyt suklaat korvista ulos. Oho, hän on jööti. Kuulta tätä näin. Oh my. Tää on vähän tylsän makunen. 1/5. Kiina ja Ranska Pringles. Tämä on musta tryffeli boy. Mä maistan sen tryffelin tästä. Tää on sitten Sweet Sticky Wings. Tää on niinku siipiä. Okei. Mä maistan sen kiinalaisen buffet-osuuden tästä. 2/5, 3/5. Reese's, joka on syönyt pretzels. No niitä, mitä mä yhdellä videolla. Joo, se on homehtunut. Se ei oo homehtunut. No näin jälkikäteen se näytti homehtuneelta. Mistä mun pretzelsit on? Kattokaa nyt tota. Ei täsmää yhtään. Täällä on paloja. Se on niinku suolapähkinä, ylivoimakas. Siihen rouskuvaa. Tää on niin ylipoveraava tää suolapähkinä. Mutta on tosi hyvä, mä sanoisin 5/5. Nixin ärsyttävä proteiinivohveli. Miksi proteiini yhdistetään suklaaksi? Tää haisee sille yhdelle suklaalle, mitä mä oon syönyt varmaan 5 kertaa. Mä en tiedä teistä, tää on tosi tylsän makunen. Miksi olen pettynyt sinuun? Tää on kierroa tavalla. 2/5, mä en tykkää yhtään, mutta mä en myöskään inhoa. Jäädytys, kuivatus, käändää, nää on influencer famous. Niin joku TikTok-juttu taas. Joku skipidoidannut siellä näillä silleen.
Miten te avataan? Oh my god, onko se influencerin favoritti tehdä video siitä, kun tätä pussia ei saa auki? Eli nää on niinku kuivatettuja karkkeja. Tää on se toffeelle, tää näyttää tosi oudolta. Tää on pahaa, 0/5. Mä en tykkää tästä. Tää maku ja rakenne ja kaikki, mikään ei toimi. Cheetos, jonka makuna on jalapeno ja juusto. Koska tässäkin ei lue influencer favorite. Oho. Se jalapeno ei ollut vitsi. Mun kieli palaa. Juustoa mä en maistanut. Koska mä en maista mitään muuta kuin se jalapeno. En mä pysty syömään tällaisia. Mä en ymmärrä, miten kukaan tykkää syödä jotain, mikä vie sun kaiken maun ja kaiken. 1/5. Mä en... Oh. Sorbet raspberry. Oho, olipa oho. Onpa mielenkiintoisen näköisiä. Mä odotin jostain kumman syystä niitä sorbets, niitä hahmoja, mutta mä sainkin mansikan. Mikä tää on? Mä en tiedä, sorbetsit ei ikinä toimi. Ne leikkii kirpeitä. Ne ei oo kirpeitä, ne on niinku vauvan pieru. Ne on ihan hylsiä, ne ei oo hyviä. 1/5. Super Fighters, tai mikä tää on, joku raketti. Lähdeks mä kuuhun nyt ei illan kunniaksi katsomaan sitä kirkasta palloa taivaalla. Onks tää noitapilli? Tää näyttää noitapilli, se on valkoista sisällä. Anteeksi. Holy moly. Tää on niinku noitapilli 0,5. Aika hyvän makunen 5/5. Jälleen kerran. Limited Edition Fazer Ananas. Retrosuosikin paluu. Muistukuvia nostalgiset ananas-peltirasiat, jotka sisältivät ihanan raikkaita ananas-karamelleja. Fazer Ananasin tuttu maku on säilynyt ennalla, mutta se on saanut uuden suuhun sopivamman muodon. What? Koe makumatka menneisyyteen ja herätä rakkaat muistot tällä herkullisen klassikolle. Ei mä muista tällaisia, joten se on varmaan ollut silloin ennen kuin mä synnyin tähän maailmaan. Mä en haista mitään. Tää maistuu niin kuin mä olisin itse kiteyttänyt ananaksen kalkiksi. Mä yritän päästä sinne menneisyyteen. Sinne nostalgisiin OG-aikoihin. Kun kaikki oli paremmin ja parempaa. En mä pääse sinne, kun tää ei oo mulle tuttu tuote, joten tylsä 1/5. Malteser's Bunny. Pupu, tupuna, again. Se, joka on kehitellyt tämän tuotteen. Miten te niinku ajattelitte, että ihminen saa tän auki ilman saksia? Sanoisinko suoraan what the sigma? No heti sain se auki, kun vähän sigmattelin näitä pupuja. Hop to it. Okei, nyt mä hop to it, joten niin mä voin syödä sen. Niin nää on ovelia, ne haluaa, että ihmiset pysyy fittinä. Niin ne käskee niiden hyppiä ennen kuin ne syö näitä suklaita. Sama sisältö, mutta aivan sama kuin se toinen. Mä en muista, mitä mä sille annoin, mutta sit mä oon niin tyysistynyt, että on sama, joten 1/5. Haichuu! Vähän erilaisemmassa muodossa. Jälleen kerran Japanin maisteluvideolla näkyy semmosia 4-muotoisia haichuu-karkkeja. Mutta ei mun muistaakseni näitä. Katsokaa miten söpöön on tässä pallukoita. Onko kovaa? Mä otin semmoista pehmeää valukkaa. Kyllä myös haichuu. Ne on tosi hyviä, vaikka tässä menee leuat. 4/5. Smash! Rupeeko mäkin pyörimään niinku joku tuulimyrsky, kun mä maistan tätä. Smash! Musta tuntuu, että joku muu rupee pyörimään, kun se näkee tän smashin. Tää on surullisin smashi forever. Chipsiä, suklaata. Täydellinen kombo perfecto. Sanoisinko tälle 5/5? Tää on niin täydellinen yhdistelmä, että teidän ei tarvitse edes rissata ketään, kun te menette tän kanssa ja ootte silleen joo, take it. Sitten ottaa sen ja hän on in love. Proteiinisipsejä. Mä en tiedä mitä noista mä söin, mutta mä röyhtäisyt tää koko ajan. Ärsyttävää. Siis mä tiedän se, että proteiini maistuu aivan B:ltä, mutta tää ei peitä sitä B:n makua. Tää maistuu aivan jonkun pyllylle. 0/5. Katjes Fred Perkel. Nef nef. Pipsapossun sukulaisia. Ei täällä on taas tämmönen söpö puttepossu.
Tää on vähän sitkeä. Kuinka vanhainen panda toi? Tää on tosi sitkeä. Tää on tosi pahaa. 0/5. Tää maistuu semmoseen kukkahajuvedelle. Semmonen makeen imelä, semmonen ällöttävä pinkki. Wannabe Skittles 2.0. MM teki minejä ja yrittää nyt olla erilainen. No niin söpöjä. En ois uskoa näkeväni päivää, kun MM näyttää Skittlesiltä. No siis MM 5/5. Mut MM Mini, se on aavistuksen huonompi, koska saa vähemmän kerrallaan. Paljon puhuttu Dubai suklaa. Siis tää tuote on kuin kultaharkko. Mistä tahansa syötät etsiä tätä, sä näet vaan, että tossa on ollut sitä, mutta se on loppuun myyty. Tilataanko sitä niin vähän vai ostatteko te sen koko ajan loppuun vai mitä ihmettä? Mut nyt mulla on tätä. Ja mä aion maistaa tätä. Miten mä maltaan syödä tätä mun kultaharkkoa? Niin tää on tosiaan pistaasimaku. Okei, tää on tosi nätti. Kattokaa miten kaunis se on. Pitäisikö tehdä niinku kaikki aina tekee silleen? Ai, tää on ihan pehmeet. Nettipä nästi. Se on niinku tällainen... En mä tiedä, se näyttää tosi oksettavalta. Mut se on pistaasi, se ei voi olla oksettavaa. Kattokaa tuota. Toi rakenne näyttää tosi ällöttävältä. Anteeksi, mikä tää rakenne on? Niinku jotain tikkuja söis suklaa sisällä. Sori, että mä lasken hypeä, mutta tää maistuu vaan suklaalle, missä on tikkuja ja pistaasin maku. Tää on hyvää, mutta tää ei oo sen hypetyksen vörtti. Mun mielestä. Mutta mä sanon silti 5/5, koska tämä on hyvää, mutta hype, se on ylihypetetty. Milka XL cookie eli normaalin suurin cookie eli keksi. Kun mulle sanotaan suurin keksi, mä odotan oikeasti suurta keksiä. Mun mielestä tää on aika pieni keksi. Ja mikä tää on? Eiks tää on tän muotoinen? No, koska tää on näin hienon muotoinen erilainen. Niin kuin erilainen nuori, niin hän on mun koekappale. Koska tästä on jo joku haukannut palasen, niin mä haukkaan siitä vierestä ja toivon, että se on pessy hampaat, se joka on syönyt ennen mua. No siis, peruskahvin kanssa keksi. 3/5. Nörtit ovat köyttäytyneet, eli Nerds Rope. Siinä on nörtit. Nörtit, teidän ei kannata mennä naruun, koska mä tuun niinku Attack on Titanissa. Tää maistuu sateenkaaren. Tää maistuu iloselle. Jos teitä masentaa, ostakaa tää, niin teitä ei masenna enää sen aikaa, kun te pureskelette sieltä. Ainakin mun aivot huutaa halleluja. 5/5. Dedä se auttaa masennuksen, sanokaa mun sanoneen, niin sitä voi heiluttaa sillä näin. Ponies, normaalin tunnetuin suklaalevy. Ja mun on pakko kysyä, syöttekö te oikeesti näin paljon suklaata? Täällä on näin paljon suklaata. Mä oon huono olo. Mua oikeesti oksettaa tää suklaan määrä. Joo, pian kysyy. No entä muna 1, muna 2 videoilla? Joo, mua oksetti sen videon jälkeen. Oh my god, mikä jööti. Tää niinku itse Tony. Kappas, mun Sims on tullut suklaaksi. Oho, entä se on hyvä. Te saatte tätä paljon halvemmalla ostamalla niitä tiettyjä pääsiäismunia tätä samaa suklaata. 2/5. Turkin pippuri, pötkö, puikula. Miksi tää on näin liman? Onks tää niinku liukastettu mun suuta varten tai ihan limanen? Turkin pippuri toimii vaan turkin pippurina. Niinä kovina karkkeina tämä. Mene takaisin sinne. Pysy siellä. Äläkä tule enää ikinä mun naamalleni. 0/5. Japanilaisia skitlessejä. Täällä on lappu silleen marjanmakuisia pureskeltavia pastilleja rapealla sokerikorteella. Okei, no näyttää aavistuksen. Mä en tiedä totuinko mä niihin miniskitlesseihin. Nää on vähän isompia kavereita. Maistuuko nää samalle? Mä haluan vaan yhden. Anteeksi. Täällä ei oo suklaata, täällä on hedelmäkarkkia. Nää skitlesit on mun maku. 5/5. Kick Sea Salt Caramel. Eli jos te haluatte potkasta jotain, niin sen sijaan puraskaa kikkiä. Anteeksi. Tää on niinku... Mä en tykkää tästä yhtään. Tää rakenne ja maku on hirvittävä yhdistelmä. 0/5. Deja Vu Sushi karamelli setti. Mulla on muistikuva, että tää oli aivan hirveetä. Mä joskus
Onpa muovinen karkkihaju. Mä joskus Vaasassa maisteluvideolla tein tästä videon tästä setistä. Muistaakseni aivan hirvittävää oli tämä kaveri. Joten mä maistan häntä. Mikä tää maku? Tää maistuu niinku raikkaalle, ei syömäkelpoiselle pesuaineelle. I hate it. I hate it. Sanoisinko, että tämä arvosana on 1/5. Norrekräde. Tää on jotain kovia karkkeja, joissa on pölle. Ne on niinku semmosia salmiakki-liqueur-karkkeja. 5/5. Nää on semmosia raikkaita semmosia. No. Paki double choco. Ja täältä voi voittaa. En ymmärrä sanaakaan, mutta sä voit voittaa lennon, Mont Fujiin, tai mopon, tai puhelimen, tai semmosen portin, toriportin. Aikamoiset voitot. Missä se mun voitto voi näkyä? Onko se täällä? Kerrankin pokyjä, jotka ei ole liimautunut toiseensa kiinni. Mutta on niinku vaan tämmönen tupla suklaapokki. Tää maistuu tosi tylsältä ja kuivalta. Jos te haluatte tylsistyttää teidän makuhermot, this is it. 0/5. Trageg. Eli kun pääsiäinen on tulossa, niin pitäähän meidän munailla vähän. Onko se niinku semmosia, en mä tiedä, nää ei oo suklaata, joka on tosi positiivista tällä hetkellä. Tää sisältää sitä valkoista. Mä söin näitä lapsena. Jos te haluatte jälleen kerran mun lapsuuteen, tässä on 3. tuote, 5/5, siis ihanaa. Tämä on lovely, I love it. Ja viimeisenä tuotteena, virvoitusjuoma, Pokemon. Tuon suklaamäärän jälkeen, kippis. Mansikka my ass. Tää niinku maistuu enemmän semmoselle hyvin mieto, poreinen limsa, jossa on todella keinotekoinen mansikka, niinku todella keinotekoinen. Tää ei maistu mansikalta. Tää ei oo pahaa, mutta en mä ottais tää toisen kerran 2/5. Mut tässä oli kaikki normaaliherkut, mitä mä löysin ja käsiini sain. Et jos teidän normaalis on jotain, mitä mulla ei ollut, niin mun normaali oli vähän köyhempi normaali. Ja tosiaan mä aloitin tän videon 10. Kello on nyt 23:26. Joten mulla meni semmoinen 1,5 tuntia, se on pian 12 yöllä, maistella nää normaaliherkut. Ja kiittikö tosiaan, kun olette mun seurana täällä yöllä yksin toimistolla syömässä karkkia. Joten muistakaa painaa sitä tykkäystä, eli mottia, tilata se kanava ja tältä eräs olisi hasta la vista.